hälytys länsisektorilla. Pesoni jäi kiinni pari tuntia sitten. Ei! Samoin Knöblock. Miehillä oli mukana kopio kartasta, valokuvat sekä tieto siitä, että pojalla on avain. Poika pelkää, että sotilaat on kohta sen perässä. Viette sen pojan piiloon ja se avain. Sen te hävitätte. Ymmärrätkö? Sä et ole vieläkään muuten kertonut sitä pyramidista. En olekaan. Sen tyypin nimi oli Heinz Gardner. Se, joka löysi pyramidin ensimmäisen kerran. Väitti päässänsä keskellä vyöhykettä ja löytäneensä sieltä pyramidin muotoisen esine. Mitä se pyramidi oikeastaan tekee? Toteuttaa toiveet. Sä voit vaan kuvitella, mitä kortelaisen tapainen psykopaatti saa aikaa sillä pyramidilla. Otan nyt iisisti. Mä hoidan homman nopeasti ja hiljaisesti. Kuka ei edes tiedä, että saattaa. Sun ei tarvii ampua laukaus takaa. Se meni ihan helvetin hyvin. Ai hyvin vai? Täältä on kolmannen maailmansodan siellä.